Leukas loksahtaa, mutta sun luuri vakoilee sua, vaikka se olisi vittu sammutettu kokonaan, eikä tää oo mitään salaliittopaskaa, vaan ihan oikeeta teknologiaa, mitä salaiset kyylät käyttää ympäri maailmaa, just nyt. Eli joka vitun modernissa älyluurissa on oma baseband-prosessori Ziru, joka pyörii pääkäyttöjärjestelmästä riippumatta ja sillä on suora yhteys modemiin. Tää Ziru pörisee edelleen, vaikka painat sammutusnappia, koska se saa virtaa suoraan akusta, ei pääkäyttöjärjestelmästä, ja voi sitten kusipäisesti välittää sun sijaintidataa. Snowdenin papereissa tätä kutsutaan fake shutdowniksi, eli luuri näyttää mustaa ruutua, mutta baseband-prossu jatkaa kyttäämistä lähimpiin mastoihin ja vuotaa sun koordinaatteja muutaman metrin tarkkuudella. FBI ja NSA on käyttänyt tätä kikkaa jo vuodesta 2010. Kiinan viranomaiset jopa vitun vaativat valmistajia jättämään takaportin kaikkien maassa myytävien luurien baseband-siruihin. Ainoa tapa oikeesti päästä eroon tästä kyttäämisestä olisi repiä akku irti fyysisesti, mutta nykyajan lippulaivamalleissa akut on vartavasten kiinteitä, ettei vittu pysty. Tuntuu sattumalta, eikö niin? Katso koko video YouTube-kanavalta. Leuka loksahtaa.